Tervetuloa jälleen tänne aurinkoiseen kaivopuistoon. Seuraavaksi meillä on haastattelussa joukko kokoomuksen nuoria toivoja. Ville Lehtola, Jyri Tiimonen ja Antti Tervo. Tervetuloa Porvari TV-haastatteluun. No hei, tervetuloa vaan joo, omastakin puolestani teille myös. Ja tässä nyt kävi niin, että olin tässä lainaamassa lakkia Jyrille ja sitten pääsin mukaan tähän haastatteluun. Että vaikutan tuolla Espoon kunnallispolitiikassa. Joo, terve vaan kaikille täältä aurinkoista, erittäin lämpimästä Helsingistä ja Ulliksesta. Olen Jyri Tiimonen, kokoomusdekkareiden sihteeri, pitkäaikainen vaikuttaja kokoomusdekkareissa. No moi vaan kaikki katsojat, Antti Tervo tässä kaivopuistossa. Vähän rakeita sataa, mutta ei se mitään. Itse toimin Aalto-yliopiston ylioppilaskunnan edustajissa, KYRYn edustajistossa sekä myöskin kokoomusopiskelijoiden liittohallituksessa. Miten tempauduitte mukaan kokoomuksen toimintaan aikoina? No, mä lähdin itse, kun mä aloitin opiskelut 2008, niin lähdin mukaan sen takia, kun mä ihastuin porvareihin eilen infoillassa. Oli tosi mukavaa porukkaa ja tuntui, että tänne on helppo lähteä mukaan, kun se ei sopivan kokoinen porukka. Ei ollut mikään valtava yhdistys, niin se oli helppo lähteä mukaan. Eräs nimeltä mainitsematon lukioajolta tuttu henkilö kutsui mukaan kahviständillä tuolla Otaniemestä. Ja piti sitä lähteä vähän katsoa, että miltä se vaikuttaisi, ja tänne saakka on päädytty. Tosiaan 2007 helmikuussa niin liittyin kokoomuspuolueeseen ja kokoomusteekkarit houkuttelivat minut mukaan tähän toimintaan ja sitä kautta sitten lähdin mukaan kuntavaaleihin Espoon kaupungin valtuustoon ja olen nyt myös kaupungin hallituksessa. Mitä työ teille merkitsee? No työ merkitsee totta kai niin kuin meidän suomalaisen hyvinvoinnin perustaa, että on tärkeää, että me paitsi että vappuna juhlitaan niin kuin opiskelijoita ja kevättä, niin myöskin työntekoa, koska se on se, mihin meidän koko tämä olemassaolo ja hyvinvointi perustuu. Se on tärkeä juttu. Työ on erittäin tärkeää. Se on varsinkin miehelle se on hyvin tärkeää. Että oikeastaan niin kuin, mies kokee ihan suunnatonta tuskaa, jos ei hän pääse tekemään työtä ja sitä kautta toteuttamaan itseään ja tekemään niin kuin omaa ympäristöään paremmaksi muille ihmisille. Työ on erittäin tärkeää oman itsensä kehittämisen kannalta ja kehittymisen kannalta ihmisenä. Siihen se kiteytyy hyvin paljon. Antti, vaikutat myös Tuhatkunnan liittohallituksessa. Miten tämä Tuhatkunta eroaa kokoomusnuorista? No, Tuhatkunta on niin kokoomusyhteisössä ennen kaikkea semmoinen, niin kuin tämän kokoomuksen yksi tärkeistä arvoista on sivistys. Kokoomusopiskelijat eli Tuhatkunta niin on tavallaan tämän arvon semmoinen soihdunkantaja kokoomuksessa ja korkeakoulu, yliopistopoliittinen erityisasiantuntija, se on se tärkeä rooli. Ja opiskelijoiden äänen esillä pitäjä niin kuin kokoomuksen puolueyhteisössä. Lisäksi olet toiminut sitten kauppakorkeakoulun porvareissa puheenjohtajana, eli myös nykyisellä jossain toisessa roolissa. Mitä tällainen paikallisyhdistys tekee? No paikallisyhdistysten toiminnan totta kai niin kuin rakentuu koko tämä toiminta. Ja paikallisyhdistyksen tehtävänä on ennen kaikkea paitsi niin kuin hommata uusia jäseniä ja aktivoida heitä toimintaa mukaan, niin myös tavallaan itse siinä kotiyliopistossa ajankohtaisten asioiden esilläpito ja niiden edistäminen ja sitä kokoomuslaisista arvomaailmasta käsin. Se on, näin mä sanoisin, kiteyttäisin sen. Jyri ja Ville, olette sitten kokoomusteekkareiden kasvaatteja. Minkä takia teekkareiden pitäisi innostua kokoomustoiminnasta? Kokoomus on itse puolueena erittäin teekkarimyönteinen ja lämmin, erittäin myönteisesti teknologiaan, teknologiseen kehittymiseen suhtautuva puolue. Ja emme mitenkään niin kuin pois sulje kovinkaan paljon niin kuin erilaisia teknologisia puolia. Esimerkiksi ydinvoiman kannalta olemme erittäin positiivisesti asiaan suhtautuvaa ja se, jos mikään olisi teekkarin sydäntä lämmittävä asia. Niin siis, kokoomushan on järkipuolue ja teekkarit edustavat tätä järkeä, että kyllä tässä on niin kuin aivan mahtava synergia ja sekä kokoomuksella on teekkarille paljon annettavaa, mutta myös teekkarilla on paljon kokoomukselle annettavaa. Virkistävää ja raikasta vappupäivän viettoa teille. Kiitos paljon. Entä kun bikinit päälle ja aurinko ottamaan? Joo, kiitoksia.